Ja kolmatta veikkailisin Valtteri Saloseksi, mutta hetken päästä nähdään vähän lähempää herrat, niin eiköhän sieltä saada suurin piirtein jotain tolkkua, ketä tuossa kolmen kärjessä on. Joka tapauksessa tuo kolmen kilpailijan kärkiviivä on vielä nyt jo hiukan nykäissyt etumatkaa muihin nähden. Valtteri Salonen johtaa, Marko Tarkkala tulee kakkosena. Ja kolmantena on Hannu Poikela. Näin se menee, kyllä. Salonen, Tarkkala, Poikela, siinä kolmen kärki. Salonen johtaa, Tarkkala aivan kiinni kannassa. Ja pienen välimatkan päästä kolmantena Hannu Poikela. Ja sitten on reilu välimatka. Neljäntenä numerolla 24 Marko Leponen. Leponenella on sitten tuota välimatkaa sekä eteen että taakse aika lailla reilusti. Tosiaan puolestaan Lauri Salonen ja puolestaan tulee sitten Ripuri Läikin. Valtteri Salonen, Marko Tarkkala toiselle kierrokselle ja sitten kolmantena Hannu Poikela, joka tosiaan on vaihtunut